Pari numero 2, Timo Toivonen, Heini Ahtiainen, Kajaanin Kasamba. Pari numero 3, Arno Louo, Riia Pyysalo, Helsingin Comets. Pari numero 4, Pasi Ojala, Hanna Vammeljoki, Helsingin Comets. Ja Helsingin Kometsin linjoilla jatketaan. Pari numero 11, Masi Saureen, Tiina Aalto. Ja Kometsin kvartetin täydentää pari numero 16, Jussi Eerola, Suvi Leskinen. Ja Hämeenlinnasta tulee tanssimaan pari numero 29, Juho Päivinen, Mari Munne, Hämeenlinna Bounce. Tuoreet Pohjoismaiden mestarit muuten Boogie Woogista. Annetaan vielä sille erikoisaplodit. Ja seitsemäntenä parina tulee tanssimaan pari numero 52. Jukka Vaittinen, Satu Virtapohja, Jam & Roll Lahti. Ja ensin laitetaan se vähän verkkaisempi buk soimaan. Katsotaan, millaisia kissoja sieltä löytyy lattialta. Upeita tanssijoita. Iso kiitos Book Champion-luokka hitaasta bookista. Thing for you. She's so hot, I can't stop. No way to escape her charm. I got away, but now I'm back. No need to run when you can't fight back. She's so good, she's so fine. She is the only one. There's nothing I can do. I got the hots for you. I've got a thing for you. I know you got it
Hyvät naiset ja herrat, PUK yleinen champion luokkaa!